nyt on ollut vähän semmoinen viikon verran tai muutamia vuorokausia semmoinen olo, että ei huvita maan alta pois tullakaan, mutta piti tulla kuitenkin, on niin monien sattumien summa taas, mutta kyllä nyt on torstai ja pakkasta on 34,1 oli aamulla ja kissa kävi pikaisesti ulkona, ihan ootin sen, että pääsi sisälle, sitten mentiin vielä takaisin nukkumaan. No koirallahan se on kanssa, että on se vaan käytävä, mutta hyvin nopeasti. On koiralle ostin semmoisen toppapuvun ja sitten toppatossut, mutta taitaa tulla parempi, jos itse neulamalla teen. Kahtokaahan minun orapihla ja aitaa. On se ollut muinakin talvina, jos on paljon lunta, niin ihan maita myöten, että sen takia sitä suunnittelinkin, että leikkaisin ihan matalaksi. Mutta kyllä se vaan siitä aina on tavallisesti noussut. Jos ei nouse, niin sitten pannaan moottorisahalla maita myöten. Että lumitaakka painaa. Siinä on, niin kuin, netistä katsoin niitä leikkausohjeita, että pitäisi semmoinen terävä kärki, niin kuin suippokärkiseksi jättää, mutta ei se ole hirveän nätin näköinen sitten kesälläkään. Että tasaiseksihan se on tullut. Tai vähän niin kuin yritän pyöristää, mutta ei auta kyllä se tämmöinen määrä lunta, niin painaa. Ja kun ei ole välillä tosiaankaan sulanut edes pois. Kaunis on ilma. Nytkin on vielä, kello on, jotta olisiko 11, niin on 25 ja rapia pakkasta. Joo, niin hän räjähti tuosta vasemmasta kintusta laskimo. On jo aika, että marraskuulla kävin arviossa ja sitten pistivät leikkausjonnoon. Kansankielellä sanottuna suonikohjuleikkaus, mutta siinä oli niin kuin monenlaista. Siinä oli ei oikein semmoisia varsinaisia päällepäin näkyviä suonikohjuja, mutta siinä oli niin kuin syvällä oli sellainen, laskimo oli revennyt ja laajasti vuotanut. Niin siellä kävin tiistaina, sillähän se minä sanoin, että talviloma meni miten meni, muuttui sairaslomaksi. Se operaatio alkoi tiistai aamuna, 9.30 oli aika. Kyssillä etuajassa oli pääsin jotta varttia vailla 10. Ja leikkauspöydällä se leikkaus kesti tunti ja vartti suurin piirtein. Siinä niin kuin nilkassa nivuuseen suurin piirtein työnnettiin semmoinen ultraääniohjauksessa semmoinen hoitokatetri. Ja sitten siihen tehtiin kaikenlaista, mitä tyypillisesti suonikohjuleikkauksessa käytetään, tapoja ruiskuttamalla tai vahduttamalla ja laaseroimalla ja sitten semmoisella lämpökatetrihoidolla. Se pahin vuotanut kohta. Ja se puudutus oli oikeastaan, kun se koko matkalla ajan, kun työnnettiin sitä hoitokatetria, niin sitä puudutettiin. Varmaan ei tullut laskettua joku 30 varmaan puudutuspiikkiä ainakin. Minä ajattelin vaan kaikkia muita asioita. Yritin pitää ajatukset pois siitä toimenpiteestä. Ja kyllä se ihan reipas minä olin. Ja sitten jälkikivut, niin 2 viikkoa sairaslomaa, mutta jälkikivut oikeastaan pienemmät kuin silloin siitä, niin kuin siitä pahimmalta kohti se suoni oli ja se lihas oli tosi kippeä. Mutta siitäkin on selvitty. En tiedä, että malttaako sitä 2 viikkoa olla töistä pois. No lomaahan mulla olisi ollut, että mulla olisi ollut 3 viikon lomaa tässä. Tätä täytyy sitten muuttaa talvilomaksi, kun rupeaa siltä tuntumaan. Sitten mökillä jatkuneen vesiongelmat, että vaikka siellä, että ei se jäätymistä ollut, pakkasilla siellä jätettiin raana tippumaan, silti lakkasi se veden tulo ja sitten vaikka välillä oli vähän leudompaa ja raana tippui silti se välillä tuli vettä, välillä ei ja sitten nyt siellä kävi sähkömies katkaisemassa virrat siitä pumpusta ja painekattilasta ja sitten putki. Juankoskelainen vartija sen putkiliike tulee sitten tekemään jatkotoimenpiteitä. Ei näin kovalla pakkasella, että pitää nyt odottaa, että vähän edes lauhtuu. Että pystyy
nostamaan sen pumppuhan siitä varmaan on mennyt sinne. On voinut kertyä jotain näyttää, että se on mennyt tukkoon tai siitäpähän se sitten se leviää. Mutta kyllähän toi, jos 94 vuonna on sinne laitettu, niin kyllä se joutaa jo pois ottaa ja vaihtaa uuteen. Sitten tuli äsken tuli posti autopihaan ja toi tuli hirveän nopea toimitus, että siltä metsämoniltahan minä sain idea ja ajattelin just nyt, kun on sairaana enkä pysty niin helposti autoa ajamaan, niin idean tähän failiaan valmisruoka tai puolivalmisruoka toimitukseen, niin äsken toi minulle näitä sitten. Että kyllä tässä nyt on syömistä. Vähän lähti ehkä lapasesta tämä tilaaminen, mutta nämä on niin kuin puolivalmiita ja pakattu tämmöiseen paineen, miksikä sitä sanotaan, vakuumipakkaukseen, niin säilyvyys on tässä ainakin 28.7. asti. Siis näitä ei saa pakastaa, mutta kun ne valmistaa, niin valmiinahan voi tietysti pakastaa. Täällä on riistakiusausta ja no kaalilaatikko otin kotkeeksi. Arveli, onpahan vasta teinkin itsekin kyllä kaalilaatikko, mutta on vähän vaihtelua ja vähän helpottaa sitä, että kun kaupat on kaukana ja tuollakin on 9.8. asti säilyvyys. Että täytyy pikkuhiljaa, kun uunia lämmittää, niin paistaa useampi ruoka kerralla ja pakastaa sitten valmiina niitä, mitä pystyy pakastamaan. Täällä on keittoja. Käpäkiusaus on siinä. Merimiespataa. Silakkalaatikkoakin arvelin punajuuren kanssa. Silakkalaatikko, niin savolainen perinen ruoka. On täällä keittojakin ja mitähän liian. Enduppe jäi. Sormet poleiltu. Kaikkea penkomaan. Mutta kyllä minä arvelin, että ei ole varmaan kotiruuan makusta, mutta tai verosta, mutta voi aina, ja jos on liian vähän suolaa, niin ainahan mausteita voi lisätä. Että näähän kai kuuluukin valmistaa sillä lailla, että niissä on vähän normaalia vähemmän suolaa kuin mitä ihmiset, ainakin myös savolaiset ja pohjois-karjalalaiset ollaan tututtu syömään. Ei se tietenkään terveellistä ole, mutta pitää se ruoan jollekin maistua. Selvä peli, tämmöistä kuuluu tällä hetkellä, niin moikka. Oli muuten nopea toimitus näissä. Joko minä sanoin, että no silloin kun metsämonin luona syöttiin kaalilaatikko, niin silloin tein sen tilauksen. Oliko se nyt tiistai? Ja nyt on torstai, niin nyt olivat jo kotiovella. Ja en pitäisi kallina, siis tämä laatikollinen tavaraa, niin 70 vähän päälle posti kului. 8,90 se on se kotiovelle posti. Toimitus. Ihan piti ruveta mielenkiinnosta kahtomaan, että mitä sitä tuli tilattua. Kermaperunoita 2,5 kiloa. Joku voi pitää ihan hempän pömppänä, mutta kyllä minusta ainakin niin kiva on kokeilla tämmöisiä uusia juttuja. Ja tämähän on sitä nykyaikaa. Ja sitten omaan, vaikka tykkään ihan hirveästi ruuanlaitosta ja on ihan palautteiden perusteella ihan hyvä. Siis täällä oli Lapin riistakeittoa, riistakiusausta, merimiespataa, kaalilaatikkoa, silakkalaatikkoa ja kepakiusausta. Niin ihan varma ihan hyvä ruuvonlaittajakin on, se on ihan lempipuuhaakin, mutta vaihtelua vähän ja helpotusta itselleenkin. Se on moro. Parempia aikoja odotellessa. Ainakin ei ole ruuasta kiinni nyt elämä.